Tervetuloa taas rukousmatkalle Israelin vuorille. Tässä ohjelmasarjassa rukoilemme tämän alueen valmistumista Israelin pohjoisten heimojen eli Efraimin paluuta varten. Anna Isä sinun pyhän henkesi johtaa meitä tälläkin matkallamme. Tässä vaiheessa kiitämme Jumalaa siitä, mitä hän on Jeesuksen kautta täällä tehnyt ja mitä hän tulee vielä tekemään. Edellisellä matkalla olimme Jaakobin kaivolla, jossa Jeesus jo valmisti samarialaisia siihen, että pyhä henki on pian tulossa. Tällä rukousmatkalla kiitämme siitä, että pyhä henki sitten tuli voimalla Samariaan ja että pyhä henki tulee vielä uudestaan muuttamaan tämän alueen. Tällä kertaa menemme rukousmatkalle Samarian kaupunkiin, jossa vierailimme raivatessamme kiviä Efraimin paluun tieltä. Tällä kertaa menemme kaupunkiin kiitosmatkalle, koska apostolien aikana pyhän hengen vaikutuksesta koko Samarian kaupunki muuttui. Jutellaan matkalla tarkemmin, mistä oikein on kysymys. Kun Jeesus oli noussut kuolleista, hän näyttäytyi oppilailleen ylösnousemusruumissaan vielä 40 päivän ajan. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhässä hengessä pian näiden päivien jälkeen. Näiden 40 päivän ajan Jeesus puhui oppilailleen Jumalan kuningaskunnasta. Siksi ne, jotka kuulivat lupauksen pyhän hengen kasteesta, kysyivät Jeesukselta, Herra, tänä aikanako sinä palautat ennalleen Israelin valtakunnan? Hän sanoi heille, ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut. Mutta te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa, että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Jeesus lupasi siis oppilailleen, että pyhän hengen voimassa he todistaisivat Jeesuksesta koko Samariassa. Mia, kertoisitko missä nyt olemme? Tässä vasemmalla näkyy Kaanapuron laakso, joka aikanaan oli Efraimin ja Manassen heimojen rajana. Mitä tämän keskustelun jälkeen sitten tapahtui? Heti tämän Öljymäellä käydyn keskustelun jälkeen Jeesus lähti takaisin isän luo ja pilvi vei hänet pois oppilaiden näkyvistä. Jeesuksen ohjeen mukaisesti oppilaat odottivat sitten Jerusalemissa Jeesuksen lupaamaa pyhän hengen kastetta. Se tapahtui sitten 10 päivää myöhemmin, kun he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulen puuska, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle, ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä, ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Tämä taivaasta tullut humahdus oli kaikkien kuultavissa, ja erikoinen ääni veti puoleensa suuren joukon sekä Jerusalemin asukkaita että kaupunkiin Savot eli helluntaijuhlille kokoontunutta väkeä. Kun tämä ääni kuului, koolle tuli paljon väkeä, ja ihmiset joutuivat ymmälle, sillä kukin kuuli puhuttavan omaa kieltään. He olivat hämmästyksissään ja sanoivat ihmetellen, eivätkö nuo kaikki, jotka puhuvat, ole galilealaisia? Kuinka me sitten kuulemme kukin omaa kieltämme, sen maan kieltä, jossa olemme syntyneet? Koolla oli väkeä laajalti Lähi-idän alueelta ja aina Pohjois-Afrikkaa myöten. Apostolien teot luettelee yli 10 eri kieltä, joilla he kuulivat pyhällä hengellä täytettyjen Jeesuksen seuraajien puhuvan heille Jumalan suuria tekoja.
Mia, kertoisitko, missä me nyt olemme? Käännyimme äsken tälle pikkutielle ja ajamme tällä kertaa Samarian raunioille täältä takakautta. Tulemme nyt Samarian vuorelle tästä roomalaisten rakentamasta portista. Täällä on edelleen hyvin näkyvissä myös vanha roomalainen sisääntulotie. Millaisia ajatuksia tämä ihmeellinen tapahtuma juhlaväessä sitten herätti? He kaikki olivat tietysti hyvin hämmästyneitä ja ihmettelivät, mistä oikein on kyse. Jotkut yrittivät järjellä selittää tapahtunutta ja epäilivät miesten olevan humalassa. Silloin Pietari astui esiin muiden apostolien kanssa ja kertoi heille, että nyt oli tapahtunut se, mikä oli puhuttu profeetta Joelin kautta. Viimeisinä päivinä on tapahtuva, sanoo Jumala, että minä vuorotan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne profeetoivat. Nuorukaisenne näkevät näkyjä ja vanhuksenne uneksivat unia. Myös palvelijoitteni ja palvelijattarieni päälle minä niinä päivinä vuorotan henkeni, ja he profeetoivat. Minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi, ennen kuin tulee Herran päivä, suuri ja loistava. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Jeesuksesta siis alkoi viimeisten päivien aika, joka päättyy Herran päivään, eli suureen ja loistavaan Jeesuksen paluuseen kuninkaana Jerusalemiin. Olemme nyt perillä täällä Samarian kaupungin raunioiden sisäänkäynnin luona. Jätetään auto tähän ja pysähdytään ensin hetkeksi tälle aukiolle. Jo edellisellä rukousmatkallamme täällä puhuimme siitä, että kuningas Omri aikanaan perusti tämän kaupungin pohjoisvaltio Israelin pääkaupungiksi. Mutta mitä sen jälkeen tapahtui, Jyrki, tässä kaupungissa, kun pohjoisvaltio Israel joutui pakkosiirtolaisuuteen? Pohjoisvaltio Israelin kukistanut Assyria siirsi tänne väkeä muualta. He sekoittuivat maahanjääneisiin israelilaisiin ja heitä alettiin kutsua samarialaisiksi tämän kaupungin nimen mukaan. Assyrian jälkeen tätä aluetta ehti hallita monta eri valtakuntaa, ennen kuin vähän ennen Jeesuksen aikaa vallan ottivat roomalaiset. Rooman keisari Augustus antoi tämän kaupungin Herodes Suurelle ja kiitokseksi siitä Herodes Suuri antoi kaupungille sen nykyisen nimen Sebastie, mikä on Augustan nimen kreikankielinen vastine. Jeesuksen aikaan mennessä tänne oli sitten noussut Herodes Suuren rakennuttamana muun muassa stadion, teatteri sekä temppeli keisari Augustuksen palvontaa varten. Stefanoksen surma aloitti Jerusalemissa suuren vainon Jeesukseen uskovia kohtaan. Uskovat hajaantuivat Jerusalemista pitkin Juudean ja Samarian paikkakuntia. Yksi heistä oli Stefanoksen kanssa samaan aikaan diakoniksi asetettu Filippos. Ne, jotka näin olivat hajaantuneet, kulkivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Filippos meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi kansalle Kristusta. Tämä kaupunki oli hyvin avoin Filippoksen viestille. Ensimmäinen apostolien teoissa kerrottu suuri herätys Jerusalemin ulkopuolella tapahtui siis juuri täällä Samarian kaupungissa. Ihmiset ottivat yksimielisesti vastaan sen, mitä Filippos puhui, kun he kuuntelivat häntä ja näkivät tunnusteot, jotka hän teki. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, ne lähtivät ulos huutaen kovalla äänellä, ja moni halvaantunut ja raampa parani. Nähdessään Jumalan kuningaskunnan todellisuuden, he uskoivat Jeesukseen ja ottivat kasteen sekä miehet että naiset. Apostolien teot kertoo, että sen johdosta tässä kaupungissa syntyi suuri ilo.
Kun Jerusalemissa olevat apostolit kuulivat, miten Samarian kaupunki otti vastaan evankeliumin, he lähettivät Pietarin ja Johanneksen tänne vahvistamaan uusia uskovia. Perille tultuaan nämä rukoilivat heidän puolestaan, että he saisivat Pyhän Hengen, sillä hän ei ollut vielä tullut heidän kenenkään päälle. Heidät oli ainoastaan kastettu Herran Jeesuksen nimeen. Niin apostolit panivat kätensä heidän päälleen, ja he saivat Pyhän Hengen. Kävellään nyt tästä aukiolta vielä tämänkertaiseen rukouspaikkaamme. Tämä talvi on ollut harvinaisen pitkä täällä Israelissa, eivätkä paikallisetkaan ole ennen nähneet, että nämä kevätkukat kukkivat vielä toukokuussa. Tuolla teatterin raunioiden luona on rauhallinen paikka rukoilla. Apostolien ajan jälkeisellä vuosisadalla roomalaiset rakensivat tätä kaupunkia lisää, ja nämä nykyään näkyvät rauniot ovat suurimmaksi osaksi peräisin siltä ajalta. Nyt olemme perillä täällä tämänkertaisessa rukouspaikassamme. Miksi siis olemme tällä kertaa kiitosmatkalla juuri täällä? Edellisellä rukousmatkalla Jaakobin kaivolle näimme, kuinka Jeesus lupasi Pyhän Hengen myös samarialaisille. Olemme nyt täällä Samarian kaupungissa kiittämässä siitä, että tässä kaupungissa se lupaus alkoi sitten ensimmäisen kerran laajassa mitassa toteutua täällä Samarian alueella. Ennen Filippuksen tuloa tähän kaupunkiin, täällä oli jo pitkään vaikuttanut Simon-niminen noita, joka oli hämmästyttynyt kansaa pimeyden voimien avulla tekemillään tempuilla. Kansa piti häntä suurena Jumalan voimana ja seurasi häntä. Filippuksen julistus Jumalan kuningaskunnasta ja Jeesuksesta sai kansan kuitenkin uskomaan Filipposta. Myös Simon uskoi evankeliumin ja kastettiin, ja hän pysytteli Filippoksen seurassa. Hän oli kuitenkin vielä kiinni vanhoissa asenteissaan. Kun Simon näki, että henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, hän toi heille rahaa ja sanoi, antakaa minullekin tuo valta, että kenen päälle minä panen käteni, se saa Pyhän Hengen. Noitana Simon oli tottunut saamaan hyötyä pimeyden voimista. Samalla logiikalla hän yritti ostaa myös Pyhän Hengen omaksi palvelijakseen. Mutta Pietari sanoi hänelle, menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet, että Jumalan lahja on rahalla saatavissa. Sinulla ei ole osaa eikä arpaa tähän asiaan, sillä sinun sydämesi ei ole vilpitön Jumalan edessä. Käänny siis pahuudestasi ja rukoile Herraa. Ehkä sinun sydämesi ajatus annetaan sinulle anteeksi. Minä näen, että sinä olet täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteissä. Simon vastasi, rukoilkaa puolestani Herraa, ettei minulle tapahtuisi mitään siitä, mitä sanoitte. Simonin tapaus näyttää, että Jeesukseen uskova ja kastettu ihminen voi edelleen olla vakavasti kiinni vääryyden siteissä sellaisella elämän alueella, jossa hän on avannut pimeydelle oven, eikä ole irtisanoutunut siitä. Pietari näki Simonin vilpillisen ja täynnä katkeruutta olevan sydämen, joka vielä kävi rahalla kauppaa Pyhästä Hengestä. Usein juuri rahanahneus tai oman mielihyvän seuraaminen paljastaa uskovankin ihmisen sydämen todellisen tilaan. Sen sijaan, että Simon olisi kiittänyt Jumalaa Pyhästä Hengestä, hän halusi jopa Jumalan Hengen palvelemaan itseään. Mutta Simon ei ole ainoa, joka on tehnyt Pyhästä Hengestä vain palvelijan omille tavoitteilleen, eikä ole ottanut häntä vastaan Jumalana. Itsekeskeisyydessään monelta on jäänyt ymmärtämättä, että Pyhä Henki ei ole olemassa meitä varten, vaan me olemme olemassa Pyhää Henkeä varten. Me emme omista Pyhää Henkeä, vaan Pyhä Henki omistaa meidät. Ennen kuin jatkamme kiitostamme Pyhän Hengen läpimurrosta täällä, pysähdytään hetkeksi katsomaan, millainen on oma suhteemme Pyhään Henkeen.
olenko ollut valmis ottamaan vastaan Jumalan hengen? Jos olen, onko Pyhä Henki saanut tehdä minussa ja minun kauttani, mitä hän tahtoo, vai olenko Simonin tavoin yrittänyt saada Pyhää Henkeä tekemään, mitä minä tahdon? Kuinka kiitollinen olen ollut siitä, että Jumala on antanut oman henkensä asumaan minuun? Rukoillaan. Isä Jeesuksen nimessä pyydän, näytä minulle, millainen oma suhteeni sinun pyhään henkeesi oikeasti on. Anna anteeksi, missä en ole odottanut ja kaivannut pyhän henkesi elämää, ja missä olen käytökselläni torjunut ja murehduttanut sinun henkeäsi minussa. Anna anteeksi, missä olen käyttäytynyt niin kuin pyhä henki olisi minun palvelijani, ymmärtämättä, että kyse on Jumalasta, joka asuu minussa. Anna anteeksi, missä olen yrittänyt saada pyhän hengen toimimaan oman tahtoni mukaan. Kiitos Isä pyhästä hengestä, tästä ihmeellisimmästä lahjasta, mitä ihminen koskaan voi saada. Tee Jumalan henki minussa ja minun kauttani, mitä sinä tahdot. Jeesuksen nimessä. Aamen. Jumalan sydämellä on aina ollut kaipaus täyttää kansansa hänen hengellään. Jumala puhui sen jo Mooseksen kautta. Mooses oli pyytänyt Jumalaa keventämään taakkaansa. Silloin Jumala pyysi Moosesta kokoamaan Israelin vanhimpia ilmestysmajalle, jossa Jumala antaisi myös heille henkeään, jonka oli antanut Moosekselle. Herra laskeutui alas pilvessä ja puhui Moosekselle, otti hänen päällään olevaa henkeä ja pani niiden 70 vanhimman päälle. Kun henki laskeutui heidän päälleen, he profetoivat, mutta eivät tehneet sitä enää myöhemmin. Kaksi kansan vanhinta oli kuitenkin jäänyt leiriin ja he alkoivat yllättäen profetoida siellä. Tällainen odottamaton Jumalan hengen ilmestyminen hämmensi Joosuankin. Joosua, Nuunin poika, joka oli ollut Mooseksen palvelija nuoruudestaan asti, puuttui puheeseen ja sanoi, oi herrani Mooses, kiellä heitä. Mooses kuitenkin tunsi Jumalan sydämen ja sanoi, kumpa koko Herran kansa olisi profeettoja, ja Herra antaisi henkensä tulla heidän päälleen. Myöhemmin tästä laajamittaisesta pyhän hengen vuodatuksesta profeetoi Joel. Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vanhuksenne näkevät unia, nuorukaisenne näkyjä. Jeesus sitten jo julisti, miten tämän Jumalan hengen saa. Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousi seisomaan ja huusi, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Tämän hän sanoi hengestä, jonka häneen uskovat tulisivat saamaan. Sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesusta ei ollut vielä kirkastettu. Jeesus odotti valtavasti tätä pyhän hengen vuodatusta maan päälle. Hän sanoi, tulta minä olen tullut heittämään maan päälle, ja kuinka tahtoisinkaan, että se jo olisi syttynyt. Jeesus siis kaipasi nähdä pyhän hengen tulevan. Itse asiassa juuri sitä varten hän oli maan päälle tullut. Jumala tulee nimittäin asumaan ainoastaan sellaiseen temppeliin, joka on uhriverellä pyhitetty hänelle. Jotta Jumala voisi asua syntisten ihmisten keskellä, vanhan liiton aikana ylimmäisen papin piti toimittaa sovitus myös Jumalan asumukselle kerran vuodessa suurena sovituspäivänä. Niin kuin esikuvansa, myös uuden liiton temppeli pyhitetään uhriverellä.
Jeesus tuli ylimmäisenä pappina toimittamaan tämän sovituksen, jotta Jumalan henki voisi tulla asumaan tähän uuden liiton temppeliin. Uudessa liitossa Jumalan temppeli ei ole enää ihmisen rakentama huone, vaan Jumala tulee asumaan luomaansa ihmiseen. Paavali kirjoitti: ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä? Jeesus siis sovitti Jumalan kansan, jotta pyhä henki saattoi tulla asumaan omaan temppeliinsä, joka on häntä varten luotu. Pyhä henki sitten puolestaan palvelee Jeesusta valmistamalla Jumalan kansan hänelle morsiammeksi. Kun pyhä henki sitten helluntaina vuodatettiin, Pietari kutsui ihmisiä ottamaan vastaan tämän ihmeellisen lahjan sanoen: kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Kiitetään nyt Jumalaa tästä valtavasta lahjasta. Kiitos Isä, että sinä puhdistit Jeesuksen uhriverellä meidät sinun pyhän henkesi temppeliksi. Kiitos tästä valtavasta lahjasta, että sinä, maailmankaikkeuden luoja ja majesteetti, olet tehnyt meistä ihmisistä asunnon sinun hengellesi. Kiitos Isä tästä ihmeellisestä suunnitelmastasi laittaa oma henkesi elämään luomassasi ja lunastamassasi ihmisessä. Kiitos Jeesus, että maksoit verelläsi niin suuren hinnan ostaaksesi minut omaksesi. Kiitos Pyhä Jumala, että sinä annoit henkesi minuun asumaan, jotta sinun yliluonnollinen elämäsi tulisi todellisuudeksi myös minussa. Vaikka Jeesus oli antanut käskyn viedä sanoman hänestä maailman ääreen, apostolit eivät aluksi julistaneet evankeliumia muille kuin juutalaisille. Pietari tarvitsi vahvan Jumalan puhuttelun ennen kuin hän lähti julistamaan evankeliumia roomalaiselle Korneliukselle. Mutta siis jo ennen sitä apostolit tulivat Samariaan ilman mitään ongelmaa, koska osittain israelilaisen perimän omaavia samarialaisia ei Jeesus eivätkä apostolitkaan pitäneet varsinaisesti pakanoina. Kiitetään nyt yhdessä siitä pyhän hengen vuodatuksesta, joka tapahtui täällä Samariassa. Kiitos Jeesus siitä uskosta sinuun, jonka synnytit myös tässä kaupungissa, ja niistä ihmeistä, joita sinun nimessäsi täällä tapahtui. Kiitos, että annoit pyhän hengen tulla myös tämän Samarian alueen ihmisten päälle, ja kiitos sitä ilosta, jonka henkesi tähän kaupunkiin toi. Kiitos Jeesus, että Samarian asukkaat saavat uudestaan tulla tuntemaan sinut ja täyttyä sinun hengelläsi. Kiitos Jeesus, että vuodatat pyhän henkesi tänne vielä vahvemmin kuin apostolien aikaan. Kiitos siitä ilosta, jonka sinun tuntemisesi tuo tänne koko Samarian alueelle. Kun Samarian kaupungin tapahtumat saivat apostolit liikkeelle Jerusalemista, he sitten julistivat Samarian alueella laajemminkin. Kun apostolit olivat todistaneet ja puhuneet Herran sanaa, he lähtivät paluumatkalle Jerusalemiin ja julistivat evankeliumia monissa Samarian kylissä. Filippos puolestaan enkelin kehoituksesta jatkoi matkaa täältä länsirannalta kohti Gaasaa. Samarian kaupunkiin ja muuallekin Samarian alueella syntyi siis Jeesukseen uskova, pyhällä hengellä täytetty seurakunta. Apostolien teot kertoo tilanteesta muutamaa vuotta myöhemmin näin. Seurakunnalla oli nyt koko Juudeassa, Galileassa ja Samariassa rauha. Se rakentui ja eli Herran pelossa ja kasvoi pyhän hengen rohkaisevasta vaikutuksesta. Jeesukseen uskovien saama pyhä henki pystyi siis yhdistämään yhdeksi seurakunnaksi jopa satoja vuosia toisiaan hyljeksineet juutalaiset ja samarialaiset.
Pyhä henki kykenee edelleen muuttamaan sydämet ja yhdistämään myös nykyään tällä alueella asuvat kielteisesti toisinsa suhtautuvat ihmiset. Kiitetään nyt yhdessä siitä, mitä Pyhä henki täällä Samariassa teki ja mitä hän vielä tulee tekemään. Kiitos Jeesus siitä, että sinun lähettämäsi Pyhä henki synnytti tänne Samariaan elävän seurakunnan, joka oli yhtä joukkoa myös Jeesukseen uskovien juutalaisten kanssa. Kiitos, että sinun henkesi kautta sekä juutalaiset että samarialaiset tulivat yhdessä Isän luo. Kiitos, että sinä et jätä henkesi työtä siihen, vaan anna tänne vielä suuremman hengenvuodatuksen. Kiitos Isä, että Pyhä Henki pystyy vielä nykyäänkin yhdistämään täällä vihamielisesti toisiinsa suhtautuvat ihmisryhmät, joita mikään muu ei pysty yhdistämään. Kiitos Jeesus, että suuri on mullistus, jonka usko sinuun ja täyttyminen sinun hengelläsi täällä vielä saa aikaan. Jeesuksen nimessä, aamen. Seuraavalla rukousmatkalla jatkamme kiittämällä siitä, mitä Jumala on Jeesuksen ja apostolien aikana tehnyt. Valmistellaan jo rukouksin tätä seuraavaa matkaa. Näihin rukousmatkoihin voit osallistua myös tukemalla niitä taloudellisesti. Tuen voit antaa helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 euroa. Voit antaa lahjoituksesi myös suoraan pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.